Yeah, bitch! Vittu näitä roskia saa. En muuten suosittele, että laitat juuri tuohon roskikseen yhtään mitään. Vitun moniko juokse, saatana! Vittu lähet kurppaa! Saatana! Hell yeah! Mihin mennään sitten? Joo, jonnekin tuonne vähän lähemmäs keskustaa, että... Joo, no. Katsellaan sitten lähempänä keskustaa, mihin jäätte. Joo. Aika jotenkin pehmeitä nää uusien taksien penkit. Joo, no näissä hiivateissä ihan vakiovarusteena noin pehmeiset penkit. Tämähän on maailmankuulu räppäri tää mahdollisesti. Hell yeah! Niin. No joo, että julkisia kynsää Joo. vai? Ja tota räppiä, kuuntele räppiä sitä paskahoususta teinien touhu. Fuck you, motherfucker! Voisiko toi räppäri räpätä mulle siinä Räppää? päällä? Uusin teos, kuuntele. Gangsta shit! Gangsta shit, motherfucker bitch! Yeah, respect! Ai semmoista huttua sitten tällä kertaa, joo. Hell yeah! Mä en kyllä ikinä tuolla ymmärtänyt, eikä varmaan ikinä tuu ymmärtääkin. No niin, kerrota pikkuhiljaa olla perillä täällä. Joo. Keksis sä joku hyvä paikka mihin mennään? Jos vähän hakee naisia tolle. Bitches! Joo. Ja mun kanssa pitäisi keksiä se paikka. Hell yeah, motherfucker! Se olisi sitten 48 €. Maksat sä? Päästään vähän naisia. Take my whistle, motherfucker, bitch! Yeah! Yeah, bitch! Motherfucker! No niin. Hyvät illanjatkot sitten teille vaan. Kiitos samoin. Ai. Että voitte kyllä lähteä. Että mulla alkaa nyt tässä ruokatauko, että fuck me, yeah, this is my car. Lähes helvettiin siitä saatanan neekeri. Fuck you, this is my car, motherfucker. Tää on minun taksini. Vittu, tää on mun taksi, nyt ulos saatana homo! Siis ei jumalauta, tää on minun autoni. Nyt pihalle tää. My car, motherfucker. Homma on sillä, että me jäädään nyt tänne vähän kahdenkaan. Homma on nyt kyllä sillä, että mulla on ollut aina semmonen sääntö, että asiakkaat ei polta mun autossa. Tää on kuitenkin niinku mun auto, että maksaa tässä kyydessä, että voitteko painua helvettiin. Fuck you, this is my car. I create this. 48 €, ei. Tällaisia hiivahteja saa 48 €. Dollars, bitch, dollars. You understand? Tää sun siilikorttis nyt pihalle tää vaan. Get out my car, motherfucker! Vittu runkku nyt pihalle sieltä autosta, saatana! Homo! Yeah, right, motherfucker! Yeah, motherfucker! Yeah, motherfucker! Fuck you asshole, this is my car! Yeah, bitch! I wanna welcome Maui and Ibro! To the beat! Let's go, motherfucker! Let's start! Come on, my man! Gangsta shit, motherfucker, bitch! I give you ass, motherfucker, asshole! Yeah, motherfucker! Yeah, motherfucker, gangsta shit, yeah! Yeah, vittu helvetin mullespiisin pörssänkä pörssöri! Yeah, motherfucker! Snälla vaan, liikaa! Yeah, homie! Kättä ilmoon!
Vanapinneekeri hypittyä satana puskista. Sebastian suuttu, kato sitä! Miten se vetää tehoa kun satana